me nähdään tosi paljon vaivaa sen eteen, että me saadaan meidän pojille niin kuin etukäteen tasaisia otteluita. Riittävän haastavia tasaisia pelejä, ettei me tiedetä ennen kuin peli alkaa, miten se peli päättyy, kumpi joukkue voittaa. Ja tämmöisiä futismatseja pitäisi olla. Et jos me pelataan hyvin, meidän pojat onnistuu, me varmaan pärjätään. Jos ei meillä on hyvä päivä tai me ei tehdä riittävän niin kuin isolla sydämellä töitä tai tulee muuten vaan niin kuin epäonnistumisia, niin me ei ehkä pärjätä. Tietysti kokonaisuutena niin kyllä Brommapojkarna Ruotsista, niiden tekemä työ on aika korkealaatuista. Ne on meitä pidempään selvästi kiertänyt Euroopassa kovissa kutsuturnauksissa, saanut meitä aikaisemmin jalkaa oven väliin sinne. Sitten on tämmöisiä yksittäisiä hyviä esimerkkejä niin kuin Oper 97 Virosta, mikä on hyvä joukkue, aika tiukka joukkue, hyvä mittari sillä tavalla. Skonto Riga, Latvian niin kuin isoin ja väkevin junioriseura. Ja se on meille loistava mittari, että jos me päästään niiden kyytiin, tullaan väkisin rinnalle, kun niillä on vielä vähän isommat pelaajamaat kuin meillä, niin silloin meidän täytyy tehdä asioita jollain tavalla paremmin kuin ne. Ja silloin me ollaan menty iso askel eteenpäin. Mutta se ei ole vuoden tai 2 juttu, mutta se on tietysti, pitäisi olla hoikon tavoitteena. Me kuitenkin opitaan koko ajan myös itse. Ja sitten toivottavasti pystytään siirtämään sen meidän saama oppi myös sinne kentälle, jotta ne pelaajat saataisiin entistä parempaa valmiusta. Ja tässä mä oon ihan vakuuttunut, että me ollaan menty eteenpäin. Meillä on liian vähän siellä entisiä pelaajia, tosi päteviä valmentajia ja ennen kaikkea niin kuin ammattilaisia, jotta saisi niin kuin palkan ja voisi keskittyä siihen niin kuin täyspäiväisesti. Suunnitella kaiken toiminnan tosi huolellisesti, uhrata siihen aikaa. Ja kun vielä tämän suunnittelun jälkeen menet tilalla kentälle, niin sulla on valtava määrä energiaa, jonka sä voit siirtää niihin lapsiin. Ja just näinä kriittisinä vuosina, kun me puhutaan vaikka 8-12-vuotiaista lapsista, jotka elää tätä niin kuin parasta herkkyyskautta uusien taitojen oppimiseen, uusien tämmöisten motoristen niin kuin liikunnallisten taitojen oppimiseen.
sanoit, niin tarjota näille etevimmille lapsille tässä meidän edustusjoukkuetoiminnassa mahdollisuudet. Niin, että me yritetään tukea niitä parhaan mahdollisella tavalla. Meidän valmennuksen laatu, olot, kilpailutoiminta. Pitää olla niin korkealaatuista, että kaverit tosiaan saa siitä jotain. Mutta itsehän ne tekee kuitenkin sen suurimman työn. Mulla on auttamassa ja heidän tehtävänä, jos he haluaa huippupelaajaksi, on harjoitella itse valtava tuntimäärä. Liian usein kuulee niin semmoista edelleenkin, että valmentajat ei tarjoa oikein niin vinkkejä sinne omatoimiseen harjoitteluun, eikä ole tukemassa sitä pojan omaa juttua. Se on tärkeää, että me ollaan niin lähellä, annetaan sinne vinkkejä. Tässä me voidaan parantaa tosi paljon. Me voidaan antaa vielä konkreettisimpia, yksinkertaisempia ohjeita, jotka on ehkä helpommin ymmärrettävissä, mitä me ehkä käydään meidän harjoituksessa jo läpi. Sitten pojat muistaa ja tietää, että noin se pitää tehdä ja tekee sen omalla ajallaan. Me ollaan saatu lisää kansainvälisiä pelejä, mikä on musta tosi tärkeää jo pienille pojille, että ne joutuu ja saa pelata niin erilaisista jalkapallokulttuureista tulevia joukkoja vastaan. Sä et oppi pelaamaan semmoisia pelejä muuta kuin pelaamaan. Ne pitää kokea ne pelit. Sitä kautta päästä sisään siihen rytmiin ja oppimaan sietämään sitä jännitystä ja niin poispäin.